tuossa latasin tuommoisen pelin, kun se on Life My Story 2. Latasin sen tuohon nyt ilmaisena tuonne konsoliin PS Vitoseen tuossa justiin. Latasin sen nyt justiin tuossa, kun se oli ilmaisena. Sitten mä otin yhden, mulla on yksi toinen peli lataamassa siellä, mutta nyt mä lähdin tätä pelaamaan tässä hetkeksi. Ei ole pelistriimiä siitä pelistä nyt tulossa, että mulla on yksi peli, mitä mä pelaan sitten striimissä vaan. Nyt mä vaan ajattelin testata ton pelin, että onko toi minkälainen peli. Ihan ilmaispelinä vaan lähdin testaamaan ihan muuten vaan. Ja tällaista Life is Strategy 2, tällaista peliä mä oon. Entu, ei oo pelistriimiä siitä pelistä nyt tulossa. Niinku tämmöstä mä oon nyt pelannut sitten. Nyt tässä pelannut jonkun aikaa tänään sitten. Okei. Okay. Don't think about it. Just tell Daniel the truth. No niin, tästä sitten tämmöstä mä oon pelannut sitten nyt ilmaispeli. Tää ilmaispeli. Man, I can't dance right now. Noi. You're thrashed. Sorry. Tämmöstä mä oon pelannut tällaista peliä nyt sitten. Nyt sitten. Nyt ei tullut control-peliä, vaan tämmöstä ihme. I'm thirsty. Right now? You said I could have a coat. Or something. Okay, I'll get you a soda. But when I come back, we're going to talk. Serious. Fine. What's the big deal? Nyt pitää hakea se limu jostakin. Se limukin pitää hakea nyt jostain. Mun pitää nyt hakea limua jostain. Soda. Limua. Mutta mistä mä limun nyt haen? Mistä mä haen limun? Mistä minä limun haen? Diu. Ei tonne alas pääse, tonne alas mukaan ei pääse. No. Mistä mä nyt limpparia haen? Jonkun limukkeen, haen jonkun sodan limukkeen tai jonkun. Mistä mä nyt sellaisen äkkiä kipasen hakemassa? Tästä. Noi. No just, mitä täällä nyt tapahtuu? Ota se limu oikein äkkiä nyt sieltä. Ota se limu. Daniel. Oh, fuck. Oh my god. Daniel! What's happening? Daniel, calm down! Let's just talk, please. You knew Dad was dead. You knew it. Why did you lie to me? I was scared, Daniel. I didn't know what to say. You could have told me. I couldn't believe it either. I didn't mean to. I hate you. It's not my brother. Don't say that. I know I messed up everything. We're gonna get through this. Lie to you again. I promise. I'm serious, Sean. I know. Me too, Danny. What are we gonna do without him? Shh.
It's gonna be okay. It's gonna be okay. No niin. Ilmaispeliä on vähän tänään. Mä en sitä alkua ole tästä striimannut ollenkaan, että... Ihan tämmöstä kokeilun mielessä vaan ajattelin, että katsoo, että minkälainen peli tää... Tällainen on sitten. Nothing is wrong with you. What are we gonna do now? I was thinking... Kun se heitti sen puhelimensakin räivokkaasti menemään, niin nyt ei oo puhelin takaa. Ei puhelinta, kun se piti heittää räivokkaasti menemään se puhelinkin. Just. Mistä me saadaan nyt se puhelin sitten? As long as we're together. Can you tell me a story? Once upon a time, in a wild, wild world. Villi maailma. Two wolf brothers. Kaksi veljestä. Näin. Ja koira. Yhtenä päivänä. Niitten isä vietti. Näin. Mutta... No niin. Tämmöstä peliä meikänen täällä vaan on jauhannut tänään. Ihan pelattava peli tää on. Koiran nimi on Mushroom, eli sieni. Auringon nousuun ajetaan bussilla vaan. En tiedä mihin on menossa, mutta se jää nähtäväksi. Se oli siinä vaan tommonen kokeilupeli. Tää oli sitten ilmaisena sitten testattiin. Jatkuukohan tää? En tiedä jatkuuks tää vai oliks tää tässä ilmaisena. Tämmönen testipeli. Come on, man. Focus. Hei, onks tää lumilla nytten? Lunta, snow. Trust me. You can do it. Se pitää ostaa toi sitten toi lisäosa. Se pitää ostaa sitten, mutta tämmönen oli testi, että se oli ilmainen toi eka osa tossa sitten, että tai pitää sitten... By the next episode. Sellainen testi oli tää sitten, että... Run 2, niin ostaa lisäosa sitten. By the episode 2-5, näin oli ilmaispeli testattu sitten. Tämmönen peli tällä kertaa, että... Ei tässä sen kummempaani. Mä luulin, että tää oli koko peli, mutta ei ollut ihan koko peli, vaan... Oli ensimmäinen peli vaan ilmaisena. Mutta ei siinä sen kummempaa. Tämmönen peli tällä kertaa oli testissä. Siitä vaan pieni osa teille näytettiin näihin kuvia tunnelmiin.